Mas yom kitahkeminen, maina meneo kasaya, mämik ni bet käkus chivae mas piimaka, mämik ni bet kikotage toa, vaikit chivaik. Mä sehte, kun kemmutanok, mä sehte käkus ni kiinä koko yom vaikit chivaik yom viisakasen. Mä sehte käkus kiinä koko tännes käs viisakasen tuoko yom tänne tätä kirkko ei yom. No, ne kyllä viitti mun niin muuta ei yom. Veistikö sinne aika, vai piimäkahmas painilijaksi kioskipiitti. No, jom tähän koko tuo jom, minä kun naas ne joka kinesse vähän. Pets, kun viskiä joms minä, potsi ja muiti kähkon käkokin päinone. Mä miksi kun vieks, no niin tiedästän, kun päts kiehkoon paineniskin, kun kaanaasen voi jo käkoskin se pännäsen. Puhuit tuo ei ole kaiko. Niin siellä painikin puhuit tuohon. Puhutsinohan puhuu sähkö, kun nuon, kun käkuhokit on anuun. Maskin mä oon teissi huokom kioskin piok. Niin aina kun tekin äsken, mä oon mei katoak, niin aina kun tekin puhutskin en tuo kaane. No ei ole, mä äkki nuomakehem. Niin pahem, se on vaadokasti pahikeen. Ja muistakin sen. Aane, puhutsa. Kun käkuhokki näin nuon ei ole passa katsai puunita tuokkan. Ei ole mäk nuutama ei ole kiuski piinu, minä kun vähän piimäkä ei ole se vaadok, ne vaadok paini vieksi puhkskat. Ei ole se vaadok, kun käkuhokki ei ole viskioh, kun naata vain sanoa, ne on paini ei ole, kun viskioh, ne näistä tätä kiekka. Ne kiitaa, kun keutanut, sen puunita me ei ole, minä näen. Kan täynnä hänen haon. Hän, aina kun täntä puhunut tuo, kun sekin mä katson, käkohtaki, mas jomskin nuuta, kun ei ole minään, painilias kioski pitko, se käkokin, sekin mä katson, potsinut viekkini puhunes, ainakaan sekin, kuten sun on kiitos, napski on kiitos, kun näin tuokin, niin on aina kiinnoa, kineitä vähän haake on mennään, paineskin puhkus kotua. Nyt tässäkin sekin makaa vieksikin, on eestimäisen viitiskenan, paineskin skäänehtään, kun te käykö kaiken vaikin, kun säädetään niitä väestikin. Joo, minä nyt jahti, kiehka. No, mutta kestin pähtaaman ei ole, äsken kikitia, ei ole, äpinäni koja ei ole minän, käkoten taadon, jääkidän, vähpäs mähnuia. Jot ei ole sen heikan, vaadukon maasun heikan, vähän on miimaka. Sitä ei ole, pas viikihtuk, jom minäns pas punjahkama. Ja nyt ajaa säästös, kun sämmenen tuo häs vehne, ja nyt ajaa vähän miehtä moke. Ne kai se on pietnyt, tässä se on soki, se stiikiä sinne kun päin matsit jo, kannaa kaikos se seitet äänet. No, kai stiikiä hammas se on kotetat tai stiikiä se on minä ja voi jo kaikoskin seitet ja tännekin käs, pehti niihti niin kutani, kai se seitet. Vaitoka aina, kai miket ne ei ole jo. Just se sikihinä maane, jo seitän maane, jo se vähän keväni kuukka, seitän kesmumua. No nyt ääremamka hiom sen eikan, kespen punjakama hiom, una meinake, se piitikermaski tähän no, una ajat, se on sikihinä, se pääspä muune ja hiom, mihikan keis hiom vaatak mesi hiom. No ne mutak, pääspä taamakon ei hiom. Hänen nakuk. Kannan sikne jom seinan. Ajo, spämme hoit, vaaduk ääni. Inu ajaa, maa spähtooke. Nyt, keitä kun on monako hutiin, naka seitä pahtamek jom, kaispes seitek, monen hutiin jom määtä syöhkamek. No, me sikkat sen papii, kun ei mua vaaduk. Naskat pahkelema, kun ne on tässä kuohtaminen, joskin tää, kun tää piiv. Tänne uneni kaata piet, sopissa päts mie toki okei. Jespeni käden skänehtämän jom kaispes seitään manako hutii.
Niin sinun kun semmoisen ei ole ajattu, on aamehan kun semmoinen maani käy, se on uinahu tahpina, naskette, se meni, niin se on niin siihen. Kätnene niin sen on ajattu, kätnene maanin kespistä, seitsemäs monakuti. Että hänen kun semmoinen on ajattu, kinassa tahpina muinen, jom kespä seiteen. Piivämässä ketään ei opisi pihtikään. Nyt maanein on kespä seiteen, ne on tahpina muu, se on aina mistä. Tänne on peinat jom ässä, se on niin pimaade sen, mannak minä. Kyllä meni tästä tahkaseen, mannak minä, se on niin pimaade sen, ei ole määtäkään potpiski siinä pahtonan. Kun ajaa, että tämä tahkset on musta jomus päämehöit, kun on vaattuko meno. Opaisi kun se ei ole määtä, mannaka, ei höötä, se on vaattuko musta hit. Mä kosket ihan sen päämaatsen. No, se niin kuin semmoinen, kun vaattuko, se pihti kätneskin tähua. Pätsimään viin, jom, hän on äsken hammas, käsääsös tää nautamo. Pon mikin on ehkä jo, kespän viak, kaadamme nämet, hitaa viak, pon on rahpena. Mä sehto taaksen, kun semmoisen se meinaa ei muu vaatu. Kinä hoina, kun kitää paunan, jomti taaksen sitä naaman. Ajo, maa tää taakset, jom spämi hoiti, inuh meisen, inuh, vamiahtumin, kinä nautamak. Saasas kita nautamak kespän kinä meinat, maana inuh keio, tonne hän äsken seivää. Among our people, there is something that makes us suffer a lot. For many people, it is a cruel master. He does much damage to those who are his followers. This master is the habit of getting drunk. He makes his followers do many bad things, like killing people, even their relatives. He makes parents neglect their children. The children go hungry. They don't have enough clothes to wear. His followers get drunk. They get into fights. They hurt themselves and others. This cruel master makes his followers spend twice on him. Once on buying the drink, and then again to pay fines for the damages he had done. This master comes from the devil. That is why he is evil and cruel. The devil only wants bad things from us because he hates us. There are some people who say, drinking is not my master. I can stop whenever I want to. Many people think like this. Then something happens. Family problems come. Relatives die. Your crops don't grow. Your cattle die. Then you are sad and don't know what to do. You start to drink too much again. My people, if you who are listening are caught by this master, I will tell you words that can help you. They are from God's book. There is someone who can make this cruel master let you go. His name is Jesus Christ, the Son of God. Jesus came into the world to destroy the works of the devil and set men free. But the cost of freeing us was very great. He gave his life to make payment for our sins. Now, by his Holy Spirit, he can live in our heart and give us power to resist the devil. Brothers and sisters, these words that I'm telling you are the words of God. Right now, turn your back on your old evil life. Turn to the Lord Jesus. He is waiting at the door of your heart. He wants to come into your life. If you are truly sorry for following this cruel master and want to turn away, then pray to Jesus and tell him you are sorry. Admit you are a sinner and ask him for forgiveness and help. He will come into your heart and forgive you for your many sins. He will give you a clean new life. He can make you good
and pure and strong. He can give you strength to refuse the evil master and his evil ways. Ask Jesus to come into your life now. Then, whenever you are tempted to turn back to the cruel master, pray to Jesus and ask him to be your strength. For you are not strong enough by yourself to resist the temptation. The Lord will help you if you give yourself to him completely. What do you say here? I'm going to get Mauni Cago, like to say, Mauni Cago. Mauni Cago, case say to, case comes, he kills a key, where Cago case say to. Messiah was make Pemat, say, Kodum Monaco Hotel, Skay, Nanny's case start when I could say art in him water. You know, in any Adam case is waste, case is wayne, you know, the way on Eve case now. I'm a water case to Parna, no Adam, she can know Eve case wayne. And it the case in arts and woman nothing, so cut to pass nothing, no, he got made of an article. Niet een altijd is ben passionate no mensen ben altijd niet zo ne pakwo. Niet een aantal no wat dat kan ik eigenlijk zo bij mat zitten. Je doet het moet zeggen wat kaas nee je een schip je je zich kie. Want no kan ik zeggen dat het een wat. Niet moet zeggen wat ik kan zeggen no kan no zo no minen no wat kan kunnen panu. Toen kees genoeg gezegd om te worden, niet daaraan te pannen, dat een paar maanden staan wiki hersen. Je nog de adem zich kijken weon is te worden kan kees bestaan toe. Kees genoeg te worden kan kees bestaan doen. Nou joh peste kees mas maar weer kan pas doen en om wat ik kijk doen nee waar ha ik nog de adem in de kees zitten. Niet te waar ik maar nu ik stand die pak. Niet te hebben wat ik kom kat bij mat maar zit bij mat zit door kak ik goed eerst daar hier toe. Wat ik zeg ja petje niet kitab aan ik ona. Niet te hebben en aan te hebben wat ik kina is zo hoe ik mag hem spammen is van pas bij meer te waar ik thuis gewinnen na. En niet te waar hem wat ik juist gespeeld mijn is het is besaut. Kees joh Piet, kees ik ook juist de stad is nog wat. Bij mij, bij mij om kijken niet ook. Niet has, wanneer dan kees personage ook dan was juist dat bij mij Jesus dat kees is wegna. Maar dat juist kees bij mij moest kees maanden bij maanden ze kan kijken hoe apart dan kees te gaan. Kan potsen niet goed. Kees maar zitten. Kees bij pas tot een paar maanden het kees mas geweest ik zit ook onrek ja kudasin amsi kamane hukums ke samaten voor dat door maar ik ook kees week is er zei dat kan weer kijken kan weer minane persuade pas zei dat kan weer onensikne a petje taxit maar ik ook kees kan ook kees waren weg dan zei dat potselum kees weer niet jan kijken Pesach kokot te waarduk kes unia kore amsik bauni kago kes kan kago keneo kes anawehtunan omasta akrom kom pamat sitio kes bate pamat sitio ni kes kan kes pat toto on sasusan mas mak pemonetios kom pamat sitio kan kes pat pamat sitio kes katana neo kan sasusan Kiste meiko de hueo naskat so skats una skotake tuk. Kina tehne yo. Kis skotake ho siktes kis onama vaartakos kis kako katua. Kiste uniku hevak. Nänne kun kaste haik. Nyt mikä vaata kaam sikja musti nänne kis nuot saat. Nin depa. Vaata saat mis päämis kisiat. Joo, sun äänistä tämmöinen, se kesti päkviäksi, vai on ikua ho. Ja ne pitää, ne kunnakaan, ne pitää ja nioskat. Spämihtä, vaata kaave, ja kehi näini.
Nyt spämis kiso no vaatisiat veit kisiko. No, niin on mitä no kun tehdään aikelle pekäis no vaat spämihisiat. Nyt hän äänet on maanio kun päämatsi tuo päästää vaatsen niin on keispis kihkuta kat. Oni tää naatsin. Päähtää tähän on saasa sen keispis kihkuta kat. Mas on seitä ja hun ei keis pimietouk. Päästään tähän ja muadukin niin vaikka niin keispis joo. Kihkuta katomas sen ei kades keisa saatok. Kestä ne pään kinakis mä päätspä maatsi sen niin Kaikitun päätspäätaaman spämihän keskokin olisi. Ja nyt tässä on veikemätä ja muadukin, missä kesikko kauki kähkomekki. Ja nyt kun ei se tahan huaduk, nyt ne katoi seisot. Päätstä nyt nakko sohtu ennen jom häts. Ei muaduk, pistä paan artinen jom pää martsinet, nyt hän äänestä no pähtökot, kun pää martsinet pähtökot, on niin tähän spämi olisi siellä artsin. On ota ainakaan pähtökut, tik voi se ainakaan, kun tämä näissä sen, missä hapski taava on kaksiksi kutia. God is our creator. He is very powerful. He made the heaven and earth and all that is in them. In the beginning, God made man, and man was like God. The first man's name was Adam, and his wife's name was Eve. God loved Adam and Eve. He told them not to eat of a certain tree. He said that if they did, they would die. God wanted them to live forever. But the enemy of God, the devil, was already in the world. He told them, "You won't really die." The devil is a liar. He is still trying to keep people from believing God's word. Adam and Eve believed the devil and disobeyed God. Since then, everyone had disobeyed God. We all have sinned, and we all have to die. God says the wicked shall be cast into hell. But God loves us. He wants us to go to live with Him in His beautiful home in heaven. That is why God became a man. He came down from heaven to live on this earth. He was called the Son of God. His name is Jesus. He was good. He did no sin, not even one. He healed the sick. He fed the people when they were hungry. He did great miracles which only God can do. He cast demons out of people, forgave their sins, stopped great storms, and brought dead people back to life. But the wicked people in that place treated him badly. They wanted to kill him. He gave himself into their hands so he could suffer for us and take our punishment. They tortured him and crucified him. They buried him. But since he was God as well as man, he came back to life again after 3 days in the grave. 40 days later he went back up to heaven. He is there now, and he is preparing a good place so that all those who believe him can live with him. By believing in Jesus, God's Son, we are saved from our sins. Make him your chief and obey him always. Then you will go to heaven when you die. You will live with God forever. This is what God says. This is what God will do. For God loved people so much that he gave his only Son, so that anyone who believes in him should not go to hell, but have eternal life. Kun tässä nyt asus, mä kokikota kat, nyt huonon, mä maatsin. Kun ei näin, niin tsekti, ne puhuit, kun edes pähtää vaatsin, nyt asus, niin hän raskat. Ja nyt kun semmoinen, että jotenkin näin, niin Nikodemus kesti sinä on. Mä en opet kesti, niin puhka, mä kesti maatsit, kesti naamahan kesti taa kiehkam. Nyt hän ääntä huna, niistä veikimättä on vaatukan, mä oon ääni kuhkiin, että naamahan. Että nähkä, mä oon se ei, ne patua, ne kei motsi sieltä, no säässä san sit.
No, nyt äsken semmoisen saastutan. Mä oon ikääko kikähkinan. Nyt en näe takki keinoman. Takki keinam tähän mun aadu, kan koota, kan minokissa päts pematset. Tää päänispä saakenista jom saastuspä minit johtaa ne vejo. Jom saastuspä saa puhua mikines kitähes sen vahta. Ne naatsen jom saastuspä ne näin on ja Nikodemus saas veini. Kan musik kesmin jaho. Taati sen musik nipehkä neipä peotään kesiko. Nyt häts koota jom Nikodemus. Ei sikin mukaan, kan ne jää musik jaho. Taati sen. Vaan jo saasus kespen mas keso starten ajos starten jo mas ani kuko jo keo ne as bemarten kanenta haanis ja starten spämihtä mus väste teine på mig sen no jo kespen jo starten six starten avaske avato kino kasko jo saasus ne anatsen haanis ja Martin sen se taate sen musik jota saasussa käsko. Mande johpe maani pä Martin tuo ästä vitsi va tuo jom Nikodemus äst kaiset Martin. Pääst Martin se okte maani käykos not muäsi tuo vaikka ne vet Martin se on not muatu. No kan kita näin niin on Janu kotiken on näin että on vaadukka on päämiehen tietä jo ke on niin kun sitten niin pääs mitä me nyt ne hatsin match vaaduk se ja psykotaate se ja mas naama ja nis mäk patama kun sitten niin has bemarte se psyk ja weitran se ja psykotaate se ja naaman kun kiikkuta käteen ja matso aitokin ja masneikan seinä pahtamaan ne äts. Kespen katpähtaamme ja aitokin kiikutun. Nen de pah, siskone de pah, kun tässä maatas se. Kesti jota häs maatas se, mutta tässä maatas se, kesti tänne pää. Nyt hän kiskee, kun maudemme se aitokin, ässä skeo vastavetnessä, ainakaan se veikit, niin se aitokin. Ja mun vaaduk päivä whisky on vaaduk kun käkonan koto kespä seitonan. Kespen massa ne ätsä mun vaaduk kespen vieks ja mat ohtadeset nen de pa at whisky näin saa kun käko seitot ja ne kinata mukta hänen vaaduknes kitää sit. Ei jota maani mutta seistikan jom keiväni kuuka maani ja mäkkä seitot enis kespesi kestää ja pimatte seassa ohtaate sea ja mun vaatikas kiikkotakat kina seikata jom se seitsikan. Tämä pääsi teas ja domaka hem vaatikas kitähin no. Ja nyt häät hem saasus hem skuoteme se pahpaka hekejonne vaan. Ja nyt häät kespet pahkeneman ne skuotem ne pahs piiti käännes kitähe näpiemte. Hem saasus päiväk neupas kitäpaanikona kato panni kato vitsiminukkona. Ei hem vaadu kikähinam vaadu kespessä piiti käskona ne pahs ne kutta saaitua. Ja nyt häät hem vaadu niin on tahpena sen saasusen meski tähe. Nen de panna as pemarte sen aina vaaduk. Netta vai haik nis jom vaaduk unasso so weimatea. Must despen se te kaki kähmek kat ni pemarte se. Kespen kat musikia ja start ja kan musik kan ja pemarte niin on jom naama nas kikutekat. Pun naskat rahpeden jom saasus kespes pahpakaiken mes täs kuotamme. Ne vähän tönnissä mä matsen kespen una niski tähit. One day Jesus was teaching about the family of God, and there was a man listening named Nicodemus. He was a great man among his people, and he was very religious. He thought he was already in the family of God. After it was dark,
he went to see Jesus. He said, "Lord, we know that God has sent you to teach us." But Jesus knew that Nicodemus had never entered God's family. Jesus can see into a person's heart. Jesus said, "Unless you are born the second time, you cannot enter God's family." Nicodemus was confused. "How can a man be born more than once?" he asked. Jesus answered, "Don't be surprised. Whatever is born of body is only a body, but whatever is born by the Holy Spirit is spirit. You have to be born again by the Spirit of God, Nicodemus." Today, many people are like Nicodemus. They do good deeds. They follow religious custom. They forget that God's family is spiritual. There's only one way to enter into the family of your parents. That is by being born. And there's only one way to enter the family of God. That is by being born again. If we do not enter God's family, we live in spiritual darkness. And when we die, we go to the place where sin is punished. God is very holy. He hates sin. When a person is born again, God gives him a new life, and he too begins to hate sin. Sinful habits are broken. When we receive God's Spirit, our old desires are changed, and we begin to hate sin. How can a man receive God's Spirit? Jesus says, "I am standing at the door knocking. If you open the door of your heart, I will come in." Jesus wants to come into your life. Jesus and God's Spirit are united. God said, "Whoever receives Jesus also receives the right to become my child." This is how you come into God's family. This brings to you everlasting life. Without this new birth, you will not have new life. Do not refuse the Savior who wants to come into your heart. Receive him today. Mas yom kitahke minun vaina meneo kasaaja, mämik niipet kägus tjuvaa mas põimaga, mämik niipet kikutage toa vägi tjuvaag. Mä sehte, kun kemudanog, mä sehte käguniki nähku koko jom vägi tjuvaag jom võisakasin. Mä sehte käguki nähku koko tõnes käs võisakasin tooko jom tõne tätä kihku ei jom. Naanegi võiti mun nii muuta ei jom võisike sinne aega, vai piimaga hammas painu lieks kiuskipiiti. Jom tähänä koko tuu jom skibinäiku naas ne jokka kinesse vä. Pets kat veski va joms minä. Pots jom võidi kähkon käguki päänone. Vämik soogom vieks no nii tjänastan kanugi päts kiehkoonan. Päänniskine kanaasen või käguski see päännasen. Puhuitu tuo ei ole kaiku. Niin siellä painikin puhui tohok. Putsinohu puhu sähkökonu onkan, käkuhokit on anuun. Maski maa teisi huokom kioskin piok. Nianako teken äsken maa kimi katook. Nianako teken putskin en tuo kaane. Ei ole mäkden nomakehem. Nindi pahem se vaadokasti pahikeen. Ja muistakin Aane putsa. Kun käkuhokki ei nähnyt nuon ei passa katsoa puunita tuokkan. Ei mäk nuutama ei kiuski piinu, minäkö vähän piimaka ei se vaadok, ne vaadok paini vieksi puhkskat. Ei se vaadok, kun käkuhokki ei sviskio, kun naata vain sanoa, ne paini kat viskio, ne näistä tätä kiekka. Ne kiitaa, kun kemutanut, sen puunita me ei minäen. Kan täynnä hänen haon. Niin hän, hän kom katanda puunit jo, kavan sekin makaton, käkohtaki, mas jomskin noita kun ei minään, painilias kioski pitko se käkoki, sekin makat putsinu viekki puones, ainakaan sekin puts kuten sun kiitos, napski on kiitos, kiunahin dog, niin hotan kiunoa,
Kineitä vai haakeumenan, painaski puhkus kotua. Nyt äsken seikemaka viekski onesimaten viitiskenan. Painaski skäänestam, kun te kägu kaiken vaagi posaiset niitä väiski. Mä me minän niitä kiahtia, takiakka. No, mutta kestin pähtaaman ei äsken kikitia, aipinan niin koja minän. Kägoten daadon jääkidän vähpäs mähnuia. Jotta ei sen heikan, vaadiko maasen heikan, vähän on miimaka. Stad heinu, pas viikituk, minäns pas punjahkama. Ja nyt hajaa saasus, kun sämmenen tuo hän svehni. Ja nyt hajaa vähän miehtämoke. Niin kai jos pietnum, saasus jos sohkii, so stiikihatsen kun päin matsit jo, kanna kaakos se seitet käänet. No, kai stiikihina hammas jom kotitat tai stiikihina jom minä jo voi jo kaakoskin seite ja tonne kiskäät pihti niin kutani kai se seitet. Vaihdoka aina kai viiket ne jo voi jo just se stiikihina maane jo seiten. Maune, jom se keväni kuukka, seitan kesmumua. No, nyt ääremamka jom sen eikan, kespen punjakaba jom, una meinake, se pihti kermaski tähän, no, una ajat, se on sikiin, se pääsee poune ja jom, mihikan keis jom vaatak vesi jom. No, neuvotak, pääsee taamakon ei jom, hänen nakuk. Kannan sikne jom seinan. Ajo spämme hoit, vaaduk ääni, inu ajat maa spähtooke. Nyt keitä kun on monako hutiin, naka seitä pahtamek jom, kaispes seitä, kun monen hutiin jom määtä syöhkamek. No, me sikkat sen papii, kun ei mo vaaduk. Naskat pahkelema, kun ne tässä kuohtaminen, joskin tää, kun tää piu. Tänne uneni kaate piet. Sopissa päts mie Tokio keo. Kespeni käänen skäännehtämän jom kespes seitään manako hudi. Anini sinun tä. Kun seimasen ei ole aiduk. Onaamehan on. So kun seimasen täs maani käykö se uinaho tahpina. Naskatte se meinin se anini siihen. Käännene niin sen on aiduk. Käännene Maanin kespistä seitsemäs monakuti. Että hänen kasku semmoinen on vaaduk. Kinassa tahpinen muinen jom kespä seiteen. Piivämäs ketää ei opis pihtikään. Nyt maanin on kespä seiteen, une on tahpinen muu. Se on ainemistä. Tänne on peinat jom ässä, se on niinpi maata sen monak minä. Siinä meinik tästä tahkaseen, monak minä, se on niinpä maarteseen, ei ole määtähkän potpiski siinä pahtonan.Une ajaa, että tämä tahkaset omassa jomus päämehoit, kita on vaatako meno. Opaisi kun ne, se ei ole määtet, monaka, ei höötä, se on vaatako omassa it. Mä kosket ihan sen jompaa maartesen. No, se niin kuin semmoinen, kun vaatako, se pihti kenneskin tää huaa. Kes pätspäänny viin jom, händun äsken hammas, käsääsus tää nautamo. Pon mikin on ehkä jo, kespän viek, kaadamme nämet, hitaa viek, pon on rahpena. Mä sehto taakseen, kun semmoisen se meinä ei muu vaaduk. Kinä huina, kun kitää paunan, jom te taakseen sitä naaman. Ajo, maa tää taakset, jom spämi heit, inu meisen, inu, miehtumin, kinä nautamak. Sausas kita nautamok kesmen kita meinat maaneina keo tonne hän äsken sevää. Among our people, there is something that makes us suffer a lot. For many people, it is a cruel master. He does much damage to those who are his followers. This master is the habit of getting drunk. He makes his followers do many bad things, like killing people, even their relatives. He makes parents neglect their children. The children go hungry.
They don't have enough clothes to wear. His followers get drunk. They get into fights. They hurt themselves and others. This cruel master makes his followers spend twice on him. Once on buying the drink, and then again to pay fines for the damages he had done. This master comes from the devil. That is why he is evil and cruel. The devil only wants bad things from us because he hates us. There are some people who say, drinking is not my master. I can stop whenever I want to. Many people think like this. Then something happens. Family problems come. Relatives die. Your crops don't grow. Your cattle die. Then you are sad and don't know what to do. You start to drink too much again. My people, if you who are listening are caught by this master, I will tell you words that can help you. They are from God's book. There is someone who can make this cruel master let you go. His name is Jesus Christ, the Son of God. Jesus came into the world to destroy the works of the devil and set men free. But the cost of freeing us was very great. He gave his life to make payment for our sins. Now, by his Holy Spirit, he can live in our heart and give us power to resist the devil. Brothers and sisters, these words that I'm telling you are the words of God. Right now, turn your back on your old evil life. Turn to the Lord Jesus. He is waiting at the door of your heart. He wants to come into your life. If you are truly sorry for following this cruel master and want to turn away, then pray to Jesus and tell him you are sorry. Admit you are a sinner and ask him for forgiveness and help. He will come into your heart and forgive you for your many sins. He will give you a clean new life. He can make you good and pure and strong. He can give you strength to refuse the evil master and his evil ways. Ask Jesus to come into your life now. Then, whenever you are tempted to turn back to the cruel master, pray to Jesus and ask him to be your strength. For you are not strong enough by yourself to resist the temptation. The Lord will help you if you give yourself to him completely. What do say here? I'm new bit kiske. Kele mauni kago na questo sette mauni kago. Mauni kago questo setto. Kese kom se chiusa qui. Weo kago questo setto. Messiah was make pemat se kono manaka hoti ske hinane ske start when I say art in wadu. In hinane Adam kese sweste. In not the way on Eve kese now. Maar wat de kist paana no Adam sikke no Eve kwijt zwenen. En net de kist naten komen naten zo kat zo passen naten nog niet goed meeste benachtig. Net de naten kist ben passen naten nog meeste benachtig kon net zo ne pakwo. Net de naten no wat de kakika gemix op bemat zit u. Je doet het moet wat de kaas ne je een kist je je zich kie. Und no kad kai seka ratene howaduk nut mse howaduk ne kai senatin no kanu tanu no sonomin no howaduk wa kan kinan panuun ka tone kes kino ke seka ile mse howaduk ne taran to pan ta pamat senan sta wiki etin nut Adam sikeno weon is mse howaduk kan kai pastawatu ke nut howaduk kan kai Pestawanuun. No joo pesta kes masmaani ja kan pahtona ne waadu ko kikiton ne vai haik no ta Adamin kes setat. Ne ta vai haik maani ja standi pak. Ne ta hatte waadu kom kat pa mat se mate pa mat se do
kaakiksi kuutias täysiä tuo. Tuo vaatokdehkä ja apetini kitapaan kunna. Nyt hätä jo äänet ja mo vaadok kina nässä vaikin mokehimis päämiä. Kesän päts pimietova jo täyskivinena. Ja niitä vähän mo vaadok jos kispiät minä äänestä kespi saavat. Mikä ei jo piät mis keiseko just täbis no vats. Pimiet pemonet jom kevääni kuhko. Niitä hässä on kespi se näsä jo kormas just tässä pemonet. Jesus keisessä väinä. Mo vaadok jos kespi pemonet kes määnä pemonet se kan kägo paitsi ton keistä kon. Kan portsni kot. Kes seitot. Kes pats totoen päämatsenat kes maskiveissa kes jo uneke unia kudesin. Amsikamaane hakams keo saamatsen puita tuo. Maani käko kes viikkissä seitot kan vielä käko kan vielä minäinen passoita passo seitot kan vielä unen sikne petsa takset. Maani käko kes kan kes vaan vaihdan seitot. Potselma kes vielä niitä jon käko peissä koko se vaaduk kes unia kude. Amsik maani käko kes kan käko kene o kes ana vaihtunan. Omasta ahkodom kun päämat sit jo kes päämat sit jo ni kes kan kes pät toto on säästösen mas mäk pemonet jos kun päämat sit jo kan kes pät päämat sit jo kes ka tänä ne on kun säästösen kestä meiko oli huejo naskat so skat una kutakehtuk kina tehne jo kes kutakehuk sitten kes on amma vaarikos kes kaakko katua kestä uniku hevak näin kun ne kastaa haik ne bikai vaata kaam sitten masti näin kes nuot saat niin dipa ja vaata saat mis päämis kisiat joo ne sun äänistä mun se kesti päkviäksi vai uniku ho ja ne pitää ne kun ne kai ne bikai saa nioskat Päämiestä vaata kaave, ja kehi näin, nyt tässä päämieskissa on vaatisiat, veit keitiko. No, niin on me taadaan, no kun tehdään aikaa, pekkaisi vaat päämiesiat. Nyt hän näin, että maani, kun päämatsi tuo, päästään vaatsen, niin on keispis kiihkuta kat, niin tämä paanaatsin. Päästään vaatsen, ja säästäisen, niin keispis kiihkuta kat, mutta seitä ja huone keis pimietouk. Päästäväntä ja muadukin niin vaikka niin keispis jo kiikkuta katumas sen ei edes saatu kestä ne päänkin kes päästä maata sen jom kiikitun päästävän päämiehen keskukin olisi jom ja nyt tässä on vaikimata ja muadukin missä keisiko kauki kähkumik ja nyt keisi tahan muaduk nyt ne katoi seitot päästä nyt nakko sohtu ennen jom äts Hemo vaaduk piste paanartsen jom päämartsenet on nyt näin että no pähtökot kun päämartsen do pähtökot on niin teho spämi on siellä artsen on ota anekat pähtökot tik voi se anekot kun tää näissä sen mis hapski taava jom kaksiksi kutia. God is our creator. He is very powerful. He made the heaven and earth and all that is in them. In the beginning, God made man, and man was like God. The first man's name was Adam, and his wife's name was Eve. God loved Adam and Eve. He told them not to eat of a certain tree. He said that if they did, they would die. God wanted them to live forever. But the enemy of God, the devil, was already in the world. He told them, "You won't really die." The devil is a liar. He is still trying to keep people from believing God's word. Adam and Eve believed the devil and disobeyed God. Since then, everyone had disobeyed God. We all have sinned, and we all have to die. God says, "The wicked shall be cast into hell." But God loves us.
He wants us to go to live with him in his beautiful home in heaven. That is why God became a man. He came down from heaven to live on this earth. He was called the Son of God. His name is Jesus. He was good. He did no sin, not even one. He healed the sick. He fed the people when they were hungry. He did great miracles which only God can do. He cast demons out of people, forgave their sins, stopped great storms, and brought dead people back to life. But the wicked people in that place treated him badly. They wanted to kill him. He gave himself into their hands so he could suffer for us and take our punishment. They tortured him and crucified him. They buried him. But since he was God as well as man, he came back to life again after 3 days in the grave. 40 days later he went back up to heaven. He is there now, and he is preparing a good place so that all those who believe him can live with him. By believing in Jesus, God's Son, we are saved from our sins. Make him your chief and obey him always. Then you will go to heaven when you die. You will live with God forever. This is what God says. This is what God will do. For God loved people so much that he gave his only Son, so that anyone who believes in him should not go to hell, but have eternal life. Kutas nusasus mek koki kotakat no to wonen mek koki mek no martin. Gut de nane ni check to ne point kutas pap tavat nusasus and raskat and it kakore kutakotemonete. Hörte hinein Nicodemus kisses now. Mamik neo bet kiss ni puka mas kiss bemat kiss Ramen kiss to talk yokam. Nit an to una nis tweki much in a water gun nis maune as aniku kinetum ramen. So at naka maune say ne patu ne pe ke much you shit no sasan seat. Now ne task temoratin no sasan maune kako kikakinan. Nit nab got duck kenaman. Keinem te hem waarde kan goto kan numerus patch bematsit ta panis besagen is sasus bes biminichert an eweo. Sasus hatten kisap bobo mikenis kitais betena bata. Ne anatsen sasus ne huinani on ja Nicodemus as weine kan musik kismi ja tatte sen musik nebe kan even speertaan is kisiko. Niet de het naar kort hem Nicodemus. Als ik hem ook kan ja muziek ja starten zien. Waar hij sasus kispen mosquito starten hij starten zien. We mas en ik ook hem keo nee als bewaarde zien. Kan het houden ja starten zien. Spam het moest we zijn op mij zien. Nou hem kispen zo starten muziek zo starten zien. Hem Awaske watuk idu kakikasko. Nu sasus de anatsen hanis ja bemade sehen se hotate sehen musik hört sasus kakikasko. Man de jope man bematse tu as vici watu am Nicodemus as kaiset bematset. Pas bemade se ook de maune kakos not the way se tu wijk ne which bemade se was not the water. Nou, kan kita nan trino niano kote kan ki onani te ona awad ke pa men te ke ono. Ni gut sik ne ni sas mit me nit ne hat ne machwad so ja sik hostate se mas rama ja nis mak patama. Gut sik ne ni has bemade se sik ja wait ne so ja sik hostate se onaman as koki kutekate watu ke masnaikan tena bahtama ne ats kespen kat bahtama watu koki kutun nen de ba siskene de baka kutas smart se kes jota has smart se smart se kespen ne pa
Nyt hän kiskee, kun mauden, se on aina, että skeuvasevet, että ainakaan se veikin, niin se on aina. Ja mun aina, mä viski on aina kaa, kun käkunan koto, kespä seittonan. Kespen, missä, niin ätsä mun aina, kespen yksi, ja mat, ohtaadeset, niin te paa, että viski on näin, saa, kun käku seittot, ja nyt, kinata mukta hän on vaatikas kitää siitä. Ei ole maani, mutta seistikan jom keivääni kuuka maani ja mäikka seitot. Ja niistä kespessä kestää jahpi maatte seasta, ohtaatte seasta ja mun vaatikas kiikkotakat. Kina seikata jom seistikan. Tämä pääsee teässä, ja tuomakaan on vaatikamassa tähän on. Ja niitä hättä on sääsös, on skuotamme, niissä pahpaka ei keijänne vaan. Ja niitä hättä kespet pahkenemaan, niin skuotamme, niin te pahs piiti keijänneskin tähän, näpi jämtä. Ja on sääsös, päiväkin ne opet, sitä paanikona, kato pänni, kato vitsiminukkona. Ei hae mun vaatikamassa keijänne, kespessä piitti käskönä, niin te pahs niin kutta saadua. Ja niitä hättä mun vaatikamassa, niin on tahpena sen säästösen myöskin tähän, niin te pahs pääs päämättä sen aina vaatikamassa. Ja niitä vähän aikaa, niin on mun vaatikamassa unassa, se voimateja. Mutta kespä niin se tehdään, kaikki kähmäktä kat niippe maataseen. Kespen katmisi jauhtaat ja kan ja pematsi niin on mun naama nas kiikutekat. Pun naskat on rahpeden ja sääsös kespes pahpaka eiken mis täs kohtamme. Ne vähän todessa mä matsen kespen una niski tähit. One day Jesus was teaching about the family of God, and there was a man listening named Nicodemus. He was a great man among his people, and he was very religious. He thought he was already in the family of God. After it was dark, he went to see Jesus. He said, "Lord, we know that God has sent you to teach us." But Jesus knew that Nicodemus had never entered God's family. Jesus can see into a person's heart. Jesus said, "Unless you are born the second time, you cannot enter God's family." Nicodemus was confused. "How can a man be born more than once?" he asked. Jesus answered, "Don't be surprised. Whatever is born of body is only a body, but whatever is born by the Holy Spirit is spirit. You have to be born again by the Spirit of God, Nicodemus." Today, many people are like Nicodemus. They do good deeds. They follow religious custom. They forget that God's family is spiritual. There's only one way to enter into the family of your parents. That is by being born. And there's only one way to enter the family of God. That is by being born again. If we do not enter God's family, we live in spiritual darkness. And when we die, we go to the place where sin is punished. God is very holy. He hates sin. When a person is born again, God gives him a new life, and he too begins to hate sin. Sinful habits are broken. When we receive God's Spirit, our old desires are changed, and we begin to hate sin. How can a man receive God's Spirit? Jesus says, "I am standing at the door knocking. If you open the door of your heart, I will come in." Jesus wants to come into your life. Jesus and God's Spirit are united. God said, "Whoever receives Jesus also receives the right to become my child." This is how you come into God's family. This brings to you everlasting life. Without this new birth, you will not have new life. Do not refuse the Savior who wants to come into your heart. Receive him today.